Odotan nyt. No niin, eli nyt olisi testissä Rainbow Cola Light. Rainbow. Joo, eli Light-limua. Makeutusaineena E951 ja 950, eli varmaan asesulfaani, KT ja asetartaani. Mutta no, hyvähän tää on hintaa katsoen, että ihan minä ainakin tykkään. Monet ei kyllä tykkää tästä Rainbow ja ilmeisesti sokkotesteissä tää on ollut kanssa ihan yllättäväkin, kun yleensä luullaan, että Coca-Cola on parasta. Mutta oliko se nyt euro 30 tältä 1,5 litraa Alepasta saattaa saada eurollakin tämmöisen pullon, mutta Prismassa ei ole samaa tarjousta koskaan. Ja tosiaan 40 sentin pantti. Joo. 5/5.